Ai, ai, ai. Eka henki. Sieltä tuli. Kokkehampaa ylös. Haukeen tulee. Haukeen tulee. On se. On se. Eka henki. Se on hyvä kokonen vielä. Ei ole muuta pieni. Ei muuta pieni. Vähän vapaa aikaa. Siinä on epäpuu. Siinä on muuten hauan koko. Se on muuten saanut ennen toisoon auki. Siinä on muuten koko kalaa.